Suomen finaalin viimeinen esiintyjä on meidän panelistimme ja koko Suomen täysin ulapalle johdattanut Hiirulainen. Hän on mysteeri. Se on punaisen maton ihminen. Mitä se siis tarkoittaa? Rakkaat, olen finaalissa. Uskomatonta. Anteeksi, mitä? Sanoa heti kärkeen. Todellisuudessa olen vain kännykässä jatkuvasti kiinni oleva entinen lähetti. Siis se on huijannut. Entinen lähetti. Toisinaan katson elämääni taaksepäin. Se on ollut yhdenlainen revy. Yhdenlainen korkeakoulu. Hänen elämä on ollut revy. Olen päässyt oikeaan kohtaan elämässäni. Oikea kohta on myös Maria Veitola, viimeinen hetki. Mitä mieltä olet tästä kaikesta upeudesta, joka on Hiirulainen? No Hiirulainen on ihan tajuton. Ja nyt mulle aukeni lopultakin, kuka hän oikeasti on. Mitä? Tämä biisi,